Joo, tässä taas. Mitä sanoisit sille, jos uutiset lukee tai kertoo sinulle tekoäly, joka esiintyy joissain tapauksissa ihan mukavan näköisenä naisena tai sinänsä, tai voi olla ihan minkälainen. Intiassa on tällainen tekoäly uutisten lukija, joka on lisäniminen sinänsä, joka puhuu englantia ja paikallisen orjien kieltä, ja varmasti myös muitakin. Vastaanotto on ollut positiivisen. Että tässä on aika mielenkiintoinen sinänsä, että tekoäly on tässä nyt niin kuin oikeasti uutislukijana. Tämä on kuulemma virstanpylväys televisio- ja digitaalisen journalismin maailmassa. Ja aiemmin hän on puhuttu siitä, miten mä tein jutun, miten pelijournalismissa on alkanut tekoäly tulla. Aiempina oli urheilutulosta ja muiden artikkeleiden kirjoittajat. Nyt alkaa olla uutiset. Kauan menee siihen, että tekoäly alkaa yhä enemmän ja enemmän kertoa uutisia teille. Tästähän tulee pelottavaa sinänsä. Vai tuleeko jokaiselle ihmiselle oma tekoäly, jonka se voi soveltaa sopivasti, niin että se kertoo ne uutiset, mistä itse on kiinnostunut? Ja ehkä näkökulmasta, jonka hän haluaa itse kuulla. Onko se oikeiston, vasemmiston, konservatiivin, liberaalismin vai minkä näkökulman kannalta mistä halutaan? Tosin näinköhän hallinnot yrittää kieltää sen, että eihän se käy, että kupla on erilainen kuin oma ja hallinto haluaa pitää. Se on hyvin tarkasti kansalaiset kuulee sen uutisen, joka määrää niille sen mielipiteen, mitä ne haluaa. En tiedä, tapahtuuko näin. Mutta elämme nyt mielenkiintoista aikaa oikeasti. Tekoäly on tullut ja se tulee jäädäkseen jossain vaiheessa, ellei tapahdu jotain todella, todella poikkeuksellista. Yleensä sellaisen karmeana tapana, että yrittää ottaa maailmanherruuden ja tuhota ihmiskunnan ja siinä vaiheessa päätetään, että jumalakeisarin määräyksellä että tekoäly on laitonta ja niin päin pois. Mutta ei, sitä ei tarvitse tapahtua ihan heti. Mutta kumminkin. Tekoäly tulee yhä enemmän. Ja miettikää, minkälaisen se oikeasti vaikuttaa meidän ajatteluun ja muita vastaavaa. Koska jos niitä tekoälyjä tulee ja niitä voidaan säätää, ne voi kertoa meidän uutiset näkökulmasta, joka on meitä miellyttävä. Siinä ollaan sitten vähän mielenkiintoisessa tilanteessa, hyvässä, pahassa ja rumassa. Pitääkö se meitä tietyllä tavalla hyvässä kuplassa vai rupeeko se sillä tavalla tekemään, että me rupeamme suuttumaan ja rupeamme puuttumaan joihinkin asioihin? Eli tässä onkin mielenkiintoista, mitä tulee tapahtumaan. Pystyykö valtamedia pian enää pitämään kuplansa aisoissa? Kohta ihmiset saa oman kuplansa ja se tekoäly voi olla, että se auttaa uutisia. Alussa luultavasti ollaan, Elon Muskikin yrittää omansa ja moni, että jokainen yrittää saada oman tekoäly, joka se säätää mieleiseksi. Siinä vaiheessa kaikki saa oman kuplansa, joka kertoo niille oman asian, mitä ne haluaa kuulla ja millä tavalla. Sitähän tuleekin mielenkiintoista. Ja valtamedia ja journalistit kyllä huomaa, että aha, tämä ei enää toimikaan, me ei enää olla, pystytä enää määräämään ihmisille niiden mielipiteet. Niillä on omansa. Tietenkin paikallista journalismia ja muita edelleen tulee olemaan, ja varmasti sinänsä. Mutta kun ne tuottaa sisältöä, voi olla, että tekoäly, ja jossain määrin ihmiset varmasti katsoo, mitä se on, mitkä on faktoja ja muita vastaava, ja sitten laittaa eteenpäin. Mutta se tulkinta ja esittäminen voikin jäädä tekoälylle yhä enemmän. Mutta kyllä sille varmasti jotkut ihmiset yrittää, ja tahot yrittää pitää sitä hallussa. Saa nähdä, miten onnistuu. Varsinkin nykymaailmassa, jossa on monia valtiollisia tekijöitä, eri järjestöllisiä, poliittisia, uskonnollisia ja muita piirteitä. Voi olla, että kuplia tulee paljon, jokaisella on oma tekoäly, ja laitetaan ne taistelemaan ihmisten mielipiteistä ja sieluista. Tässä kaikki. Jatko.